Kiis. Kivikko ilta, joku päivä on. Ja testissä tämä on pirkka. Tarkenna nyt saatana. No, pirkka tonnikala silikastikkeessa. Pirkkaa säätelyä. Hinta oli euro 79 senttiä. Kaupassa K-Market, joku City Market. Pidän tää onnistuu. Tää purkkeja pysyy paikallaan. Oi hittu. Ja sitten ruokajuomaksi on juissi. Maistetaan. Ja tää oli niin yksityistä kuin toi Rainbownin toi silitoni. On taas enemmän paskukka. Ja suupelille. Pottukoiralla terveisiä. Kiitos Nakamoritsista. Pottukoira sanoi, että Akka lähti viemään. Elikkä Katiska lähti viemään. Toukan kirjettäis postiin nyt. Eli Katiskalle terveisiä. Et Tsiikolle terveisiä. Tsiikolle terveisiä. Ja Suupelille terveisiä. Ja Herra Koffille. Jees. Tämmönen. Tällä voisi antaa 4.5/5. Toimii. Potkua. Katsotaan miten sen. Mä just kattelin tossa YouTubeen. 105 tilaajaa. 100 pitun tilaajaa. Ei se nyt tosta Nakamoritsi haasti ole, tai se pessu on tuossa. Mä tiedän, mä oon kuollut sen videon jälkeen, mä sen teen. Mutta näin sen kuvia. Näin tunnelmia. Eli piti sitä sanoa, että illalla on tinysättiä. Kattokoira tinysättiä. Sinne vaan ja salasana, se on savolainen tuttu tunne. Tiesitkö te sen? Potulaa sinne kohdellaan, kun pistää Akan kävelemään. Jees. Mutta joo. Mutta nähdään illalla ja kuulemiin.